Vapaapaini on aika näyttämää rytinää. Siihen haastettiin Antti. Melkein kaikkia pitää kokeilla ja tää on yksi niistä jutuista. Vapaapaini on yksi niistä. No joo. Aluksi hiukka harjoiteltiin säkkinauloa. Toivotan onnea matkaa. Ja Teresa sai myös osansa. Ai! Siinä tulee tälle ja Matsin kanssa aikana vaikka kuinka ja paljon. Just. Otteluaika lähestyy ja yleisöä alkaa virrata saliin. Vakava Antti ja Teresa odottavat vuoroaan. Showtime! Illan otteluiden iskut ja tärähdykset eivät saa Anttia ja Teresaa kovinkaan paljon hymyä. Vihdoin koittaa H-hetki. Sitten jotain täysin muuta. Ottakaamme sisään. Illan yllytys hullu. Antti Koivuniemen herra Koivula! Ottelu alkaa aivan kohta ja Antin on tarkoitus tuplana otella tätä tuorilla varustautunutta härkää vastaan. Mutta mitä nyt? Kunnon näytöstyyliin Antin tiimi vähenee puoleen. Ai. Ainoastaan tuomari erottaa nyt meidän Antin selkäsaunasta. Eiköhän tässä käy. Tuomari saa tuolin pois, mutta taitaa Antista tulla jauhelihaa ilman tuoliakin. Voi Antti paikka. Teresa yrittää kannustaa, mutta se ei auta. Poika lähtee saman tien lentoon. Ai! Aikamoinen mäjäys. Ja taas mennään. Anttia viedään kuin perunasäkkiä ja nyt oikein vauhti. Teresa huutaa paniikissa ja hirvittävää mätke kehässä jatkuu. Antti ponkaisee aina päättäväisesti pystyy, vaikka tietää mitä siitä seuraa. Vielä heitto ja Antti sidotaan lattialle selkäkanveesiin. Tuomari laskee 3 ja Antin piina loppuu vihdoinkin. Olisiko tästä miehestä painijaksi? Kyllä, kun luontoa löytyy, että kehä astuu, mutta vähän voimaa lisää koko ajan, niin hyvähän siitä tulee. Mitä yleisö sanoo, vaikka tää oli ihan selvä selätys, eli hän voitti, niin onko ansainnut 200 € tästä, että uskalsi lähteä kehään? Yeah!